No joo, ja ihan kivoja. Joku sanoi, että jos ei ole tulevaisuutta, niin pitää katsella menneisyyttä. No se oli missään, se oli joo, ja näinhän se. Ja samoilla mennään vielä. Siinä on PH ja Keke. Ja Keke. HS-tuote. Tässä näkyy nyt piikkirenkaita vähän. Hokit. Onko se oli se teidän juttu? Joo, se näkyy täällä varmaan paremmin vielä jossain. No mites onko Rassen kanssa jutellut, mites Rassen lapset, onko ne, jatkaaks ne? Sitä ei tiedä vielä ollenkaan, ne on sen verran. Pieni, no meillä on kanssa. Tässä on Ronni Pettas. Oi. Ajaako Ronni ja Ropandiella? Joo, sillähän se sitä isänsä tekemällä runoa. Joo. Ja se oli aika kova sana. Ja se oli silloin selvästi. Sitten nämä alkoi nämä tehtaatkin tekee vähän samansuuntaisia ideoita. Mutta... Ja sitä putkahteli vielä niin kuin meidänkin aikana, sitä A-runkoa tuli aina välillä. Joo, se oli tosi. Mutta ei sitten, Kari ei lähtenyt sitten isompia autoihin sitten. Se rupesi tekemään viisasta ja rupesi tekemään yritysmaailmaan mukaan. Joo, hän Valaisin. ei sitten ollut siinä. Niin. Siinä Formula V-rakentamisen isänä mukana sitten. Joo. Ja sitten, no tässä on esimerkiksi, ketkä lähti sinne johonkin. Tämä on Turun rata. Turun rata, ja mä katson Artukaiset on ihan uusi pinta. Joo, se on silloin kun se tehtiin. Finlands första bana. Okei, siinä sanotaan, että se on Suomen ensimmäinen. Et silloin ei ollut. Mynämäki oli Siutlahan, siinä oli kovin sama aikoihin, että se tuli vissiin vähän jälkeenpäin asfalttiin Siutlalle samana vuonna, mutta että Siutla mainosti aina omaa Mynämäkeä, että se oli Suomen ensimmäinen rata. Niin, no toihan oli lentokentälle vaan vedetty. Niin, siinä ei tarvinnut pohjia tehdä paljon. Mitä nyt radaksi kutsuu, se on aina vähän kyse. betoni. Mutta itsekin jo Turussa ajanut, kerkesin ajaa siellä. Ja se oli vielä jäljellä. Oli. Mä tykkäsin siitä radasta. Eikö tuo Hessu Graan tuossa? Siinä näyttäisi olevan graani. Voisiko se, siinä ei näy kuskea, mutta se näyttäisi siltä. Ja sitten tohon aikaan teillä oli vissiin, eikö teillä numerot ollut aina niinku aika usein oli samat, mutta kun mä jos katselin tossa, niin kun mulla oli jotain muuta runkoa ajanut välillä, mulla oli eri numero siinä. Kaverin autolla. Niin. Niin, en mä tiedä, mä en muista kyllä oikein kenenkään. Niin. Mä en muista ollenkaan semmoista autoa ajanutkaan, mutta niin tuo luki. Ja näyttikin siltä ihan kuvasta. No, tässä on näitä jotain tulosyhteenvetoa jääradolta. Ja siihen aikaan noilla hokeilla me oltiin aika... Olette sitten niinku ylivoimaisia. No, hiukan. Muut ei oikein niinku uskonut siihen, kato, kun se oli vähän niin kuin Karin kehittämä juttu. Ja sehän lähti siitä, että Kari leikkasi semmoisen neliskulmaisen paksun peltipalan ja sitten kulmat ylös. Ja sitten jengat siihen. Ja sitten se laitti läpi, niin kuin tämä tuli sen ulkopuolelle ja sitten ruuvi läpi sisäpuolelta ja vedettiin se kiinni renkaaseen. Niin sillä on hyvä pido. Mutta sitten sitä kehitettiin, koska nehän tuli painamaan aika paljon ne prikaat, niin sitten tilattiin sitä tuolta Tikkakoskelta niin alumiinista. Tehtiin tai kevytmetallista. Kestikö ne hyvin? Kesti. Kyllä ne kesti. Ja jäällä. Tietysti ei painoa niin paljon tuossa alumiinista nasta. Niin, siis ne hokit vai? Niin, oli jotain kevyt metallia, niin käsittääkseni oli. Mä en ole ihan varma kyllä enää, kun on mulla varmaan jossain jäljelläkin vielä niin tuolla alakerrassa, kun mä oon tuolla säästänyt jotain tämmöisiä. Mutta mulla on sellainen mielikuva, että ne oli jotain. Sitten kokeiltiin vähän veneitä. Lars Engström. Tuossa on Leksa Kinnunen. Onhan sekin, onko se mikrolakivetä? No on se sitten näköjään, tai ainakin näytiinkö. Kokeilu ainakin, että en tiedä. Pohjia on. Niin, en tiedä sitten onko kilpailussa. On se Leksa siellä Luotolinnakin kanssa. Joo. Tässä on vähän näitä moottoreita. Viimeiset tiedot Formula K-moottoreista. Se on komettiparilla Guatson ja McCulloch. Joo, 65.
Taisi olla ensimmäiset moottorit tehtiin sahan moottoreista silloin karttingin, oliko vai? No ensimmäistä oli kyllä kato niitä moottoripyörän moottoreita. mutta sitten kun tuli nämä oikeat niin jenkkimalliset kartingit, Joo. niin niissä oli sitten sahamoottorit. McCulloch. Joo. Ja sitten rupesi italialaiset, kun rupesi tekemään sitten nämä moottoripyörää Joo, ne tuli kyllä melkein Pajat kaikki teki. Italiasta sitten nämä. Guazzonia ja Parilla ja Jan Torgensson. Heikki P.O. Grahn. Söderling, Sellerling, Skanhessu. onko toi Heikki Grahn? Se lukee... Tää on Aihin. Eikö Heikki Grahn? Ei, Ei, kyllä jotain kyllä Aihin. Niin, siinä on väärä teksti. Väärä. Ai se. Mm. Aha. Tuossa on Kari ja minä peräkkäin. Tässä on Ulla. Joo. Mulla on puikas. Siinä on jotain hurjastelijoita. No tässä näkyy nyt tää kehittyneempi versio. Hokista. Tässä lukee, että samanmallinen, mutta nykyistä pienempi esiintyy menestyksellisesti viime talven jäärällä, joten tällä kuokkaamalta voitaneen odottaa vielä parempaa pitävyyttä. Tämä ruostumattomaksi käsitellyn erikoisteräksestä valmistetun pintakarkaistun liukuista valmistaa Tikkakoski. Alkuperäismalli on, tämä lukee Toni Ruokonen, mutta kyllä se oli Kari. Kari, joka sen on niin kuin, Joo, mutta siis karkaistu terästä se on kyllä. Joo, Sitä mä ajattelin, että se joo, ei kestä muuten. no vaan niin pieni, että tuntuu niin kevyesti. Joo, siis siinä on vähän, ei turhat materiaalit, ei se varmaan paina mitään. Ei Se se on, paljon tullut. No tässä sä näet nyt paremmin tämän koko systeemin. Eli sitähän kehitettiin sillä tavalla, että kun se pito tuli sen verran kovaksi, että se alkoi lipsuun tästä vanteen ja renkaan välistä. Niin venttiili meni poikki, jos oli tuolta läpi, niin vedettiin se auton sisäpuolelle niin kuin renkaan läpi. Koska muuten se olisi taas naapuri tökkää siihen, niin se poikki. joo. Ja sitten tänne näiden sisäpuolella, tuossa näkyy niin kolikon, onko se 10 penniä vai mitä, tässä näkyy kuinka iso se on. Niin sisäpuolella piti ottaa suojakumi sitten, koska muuten kun se vähän eli koko ajan kanta, niin se rikkoo sisäkumin. Siihen aikaan oli sisäkumi. Ja sitten kun sääntö oli semmoinen, että siitä oli tietty millimetri, kuinka se korkea se hokki saa olla, se oli niin kuin ainoa sääntö. Ja muut oli käyttänyt ne tavallisia hokkeja, kun laitetaan sinne. Niin me tehtiin niitä, ostettiin tämmöisiä renkaita, kottikärryn pyöriä, missä oli muistaakseni 8 kanveessia, ja sitten sääntö oli 8 milliä sai olla ylös. Niin otettiin se ylimääräkummi pois siitä välistä, jolloin se oli sitten pinnasta se 8 milliä, mutta se oli täältä pohjalta, niin se oli sitten vähän enemmän. Okei. Ja sitten idea oli se, että laitettiin niin kuin, tai niin kuin joku tuossa 5 milliä oli sääntö ja 8 milliä tuli tuolta. Sitten, että se oli niin kuin, näitä piikkejä oli niin, että ajettiin matalalla paineella. Eli kaarteessa ne tuli useampi piikki, kun se levisi se rengas sinne. Mutta suoralla, kun tuli kierroksia enemmän, niin se kulki vaan sillä keskimmäisellä rivillä, jolloin se ei vienyt Joo. kitkaa niin paljon. Niin, sillä on jarruttavaa tekee kanssa. Että Ja sitten kun jarruttiin, niin tietysti se levisi kaikki sinne. Siinä on vähän jouduttu miettimään jo. Ja sitten tässä on sanottu on välikappale. Puusta tehtiin se välikappale, että saatiin tarpeeksi leveäksi vangeista sitten toimii siinä. Samalla tuli rengas vähän suuremmaksi, kun se jäällä oli pitemmät sadat. Piti saada vähän lisää vauhtia, että saattanut pelkästään välityksestä vaihtamalla tehdä. On niitä aika paljon niitä nastoja tuossa. Joo. Siinä on aikamoinen pito tommosessa. Menikö kahdella pyörällä? Ei se paljon ole Jos perikaan. uskalsin niin lujaa lataa sinne kahteen. Tarviks nostaa ollenkaan? No ei niitä paljon tarvinnut olla järvellä nostaa, kun nehän kuitenkin niillä loivia Loivia kaartet. mutkia. Se menee, antoi Tuossa mennä mennään vaan. piikkiä jonkun verran. Et se on ollut aika... Mutta eka vuosi meni vähän niin kuin ihmiset ei uskonut, että joku toinen kehitetty, niin, mutta siitä isossa autossa tuli vastaavat vähän isommat Joo. käyttöön. Hyviä. En ole... Päätin patentoitessa sen. Ei. Se on ollut aika hyvä Koska juttu. myyni tästä omana Niin. bisneksenä. Bisneksenä, no niin. Siinä meni hyvä bisnes. Näin Mä muistan, niin iso. no joo, kummiskin, mutta mä muistan semmonen, muistaakseni tuli Holkkinasta.
semmoinen, vähän sekin, että se oli siinä semmoisessa Sarisua teki sitä aikoinaan, sitten sitä holkkinasta, että se oli muovi vaipassa sen asta ja sitten se, mutta eihän se sitten toiminut vissiin oikein. Mutta hyvät kampanjat siitä oli. Oli ja myihän ne niitä jonkun verran varmaan. Aarikalan pena siellä Joo. edes mennyt. Tässä on sitten, No, edessä on vähän vähemmän niin kuin näkyy ja takana sitten vähän reilummin. Siinä on Heikki Kraani, joutui vähän huoltohommiin. Piikki poikineen. Näpithän siinä paleli kyllä Rosommassa. Niin, kun ei silloin ollut semmoisia varustuksia kuin tänä päivänä No, esimerkiksi. siinä oli todella kylmää. Mäkin kraanin parilla kulku loistokkaanta nähtävää. Hessa on vähän viritellyt koneella. No, tässä on tää mun ruupas etupyörän jalkoympäri niin paljon painetta sairaalassa käynti luun murtuman selvittämiseksi tarvittiin. Se olisi samassa kilpailussa näköjään sitten kun mulle kävi haaveri. Niin kun niitä ei työnnetty käyntiin, ne vedettiin käyntiin. No jäällä joo, kun se oli vaikea niin. niinku työntää, kun ne antoi kitkaa niin paljon ja jalat lipsuu vaan. Sitä niin nykyään on hyvä, kun on kytkinvehkeet. Joo. Startista pannaan käyntiin. Mutta hienon näköinen. Siinä on vähän jouduttu jo jyrsimään kumme. Millä te No, se oli semmonen leikkuri. joku tämmönen niinku glöd, mikä sanotaan tää kun juottorauta, mikä laittaa tommonen terä, mikä Joo, leikkaa niin. Sitten lämpörauta, niin kuin semmonen, joo. Eli se on, joo, tiedän mitä tarkoitat. itse tehtiin niillä. Sillä pystyy sadekelirenkaat. Ja kuusi kangasta siinä vaan oli vähän. 6 kangasta? Niin, mä muistelin 8, mutta se on tää No, aika kultaa muistot aina, katos. No, mutta on 6 kangasta, eikö se aika kova? On se kova, mutta kuitenkin se eli kyllä. Mutta kato, muutenhan oli tasaiset renkaat. Ja muilla kun ne käytiin tavallisia renkaat, pisti niihin piikit, niin tää oli ihan eri juttu. No, toi on tämmönen pyöreä rengas. Ihan täysin pyöreä kotikäyden pyöreä. Kyllä, no siinä näkee hyvin. Tekno, toi on teidän auto. Joo, tää on silloin. On ja siellä on nestejarrut. Sitten tuli jo nestejarrut siinä vaiheessa, joo. Tämmöisiä tekniikkakuvat on hienoja kans, koska se on hyvin otettuja kuvia. Raani Hessus ihan. Kykkyä. Tässä mua viedään sairaalaan asti, tuossa on. Miten ne pani vähän rattia ympäri ja sitten mentiin? Joo. Tännehän tullaan sairaalasta pois tässä jo. Okei. Vietiin sen kyllä ambulanssilla. Siinä on Bömskin kuvia muuten. Joo. Saanko tosta ottaa Tää on kanssa? Bömskistä, tää on Pasi. Tää? Ja toi on se, mutta tää on Pasilasta. Mä keskeytän tuossa mun käsipystyssä. Saanko sä tonne, heitetään skanneriin toi koko hieno, siinä on aika monta kuvaa. Hän on paljon sulla kuvia, mitä pitäisi kannata. Tuossa jotain. Vormula, se menee noin ihan. Joo, tuommoiset palttoot päälle ja hanskat ja... Tuolloin Lasse Laakso oli se pääsihteeri. Onko se sama kaveri kuin sit Keimolaakin piti? Joo, joo. Sillähän oli hyvä kuningasajatus. Mulla alkoi olla vaikeaa saada ihmisiä kilpailuihin. Niin oli se, että laitetaan nämä elinkautisvangit kuskiksi ja bussiin. Ja liput myydään sinne bussiin. Ja sitten palkintona, että se joka voittaa pääsee vapaaksi. Okei, asia. Joo. No, tää on siihen aikamoinen määrä. Siihen aikaan kato, oli vähän enemmän näitä. Ja tämmönen, se oli, tää autodynamikki, niitä oli noin 2. Ja sit kun sä näet, mulla on aina ollut, kun mä näen pitkä, niin pää on tuolla kaaren kanssa. Ja joo. Sit kun mä ajoin sitä maksijuttua, niin se oli sen ilmanvalon edes suoraan. Ja mulla on sama homma, oli joita aika korkealla istu. Aika vanhanaikaisen näköisiä ehkä. Tässä se. Mut Hämeenlinnassa ollaan. Joo. Mitäs tykkäsit? Mitäs radoit? Mä en oo koskaan Keimolaan päässyt ajaa isolla autolla, niin kuin Formulalla, mutta Hämeenlinnassa on. Mutta kyllä olisi ollut kiva päästä Keimolaan vetää, kun se suora oli aika varmaan makea. Joo, mutta Keimola, kyllä Hämeenlinna oli paljon haastavampi. No se Hämeenlinna on se yksi varmaan parhaimmista radoista, mitä maailmassa on, että siis haastavaa. Ja aina siellä oppii
joka kerta kun me tajassin, niin ne aina siellä oppi jotain uutta. Mutta Mutta riskialtis, että siellä ei paljon ollut varaa kyllä lipsauttaa. Se siinä on just huono puoli sitten. Tässä mulla on korttina GT yhteen aikaan, niin sillä piti sitten harjoitella vähän tuolla pikkuteillä. Tää on Keimolasta. Keimola on, joo, se on kyllä. Sen mä muistan, kun siellä katseltiin kaidan takaa karttiradalta. Kyllähän on hölmön näköisiä nämä vehkeet, jos kun kattelee. Joo, mutta kaposet renkaat. Niin, tommoinen kekelläkin vähän samanlainen oli, eikö se ollut silloin? No se oli kyllä vähän modernimpi jo sitten. Mutta yritettiin sillä mitä on. No, tässä alkaa sitten nämä ykkösymän hommat. Siinä on, toi kuva on ollut muuten jossain lehdessäkin. Joo, tää on nyt tää kadetti. Opel-kadetti. Eka millä lähdettiin liikenteeseen. Se on Kari ja Pete. Ja tuolla on muu vaimo ja Karin, sillä on edesmennyt vaimo. Joo, siellä ihan vakiorenkaalla mentiin. Ja hyvin niin ja näkee kun. joo, ei ole silloin ymmärtänyt tuosta tekniikasta paljonkaan, mutta kyllä sillä tässäkin on paalupaikka näköjään saavutettu, kun tuosta lähdettiin. Kilpaa pystyy ajamaan. Joo. Eihän sinne niin kauan mitään, kun ne pysyy samanlaisena muiden autot. Sittenhän se on, kun siellä on kehitteli. Joku olisi tarttunut kartalukijaa näköjään siinä. Aika hyvin se kyllä. Ja sitten tämä runko kauden jälkeen, niin oliko se nyt 12 paikkaa, kun se jouduttiin hitsaamaan. Sen verran oli repennyt, kun ne ei ollut siihen aikaan jäykkiä ne rungot. Niin kuin nykyään ne joka vuosi jäykistyy. Joo, ja mä muistan jossain nehän hitsas ne kaikki saumat kiinni. Pistehitsauksia noi oli, eikö se ollut silloin? Nämä on ihan vakiona sellaisen Joo. Tuossa on Mäkin ollut rakentamassa niitä Maxinpajalla justiin, kun tehtiin niitä Uunoja ja M3, niin kun vaihdettiin kaikki kumipuslat pois ja tehtiin pallon nimelet sitten. Kuulat sinne lyötiin. Jäykistettiin alustaa ja toskin näkee hyvin, kun sisäpuoli niin lähtee, kevenee. nousee. Mut siinähän Opel kadetti kyytiä niinkö? No kyllä siinä, No. kyllä sillä jotain tuloksiakin tuli, mutta välillä meni sitten, tässä meni, tää oli 500 ajo. Ajettiin ton Alenin kanssa, Markku Alenin kanssa kimppaa ja molemmat veti ulos samassa paikkaa, eli tanssi suoran päässä. Oli märkää ja saattoi olla vähän öljystäkin ja lähti spinnaan ja Hoge oli kuvaamassa, silloin oli onnistunut tuo kaide just siihen. Se kaiteen takana kuvaamassa ja se tuli niin lähelle, että ei se mahtunut koko auto enää kuvaa. Mutta ei se mitään, matka jatkuu sitten. Ei tullut isompia vaurioita, vähän. Aina sitä vähän pientä jotain tulemassa. No, mutta kyllä se on paljon muistoja. On matkan varrelta. Tää on nyt 70. Tuossa on Alenin Markku ratissa. Ai sä olet Alenin kanssa? Joo, tää on se 500 just. Et siinä on yksi kolhuvuoni, josta Aleni veti toisen kolhun. Markku Aleni. Sekin veti sitten rataa ja sitten se siirtyi ralliin. Vetikö se kumpaakin No se tohon veti, aikaan veti rallia pääasiassa silloinkin, mutta hänen faijahan ajoi rataa, mutta hän sitten, kun toi Ari Penaali on tallipäällikkönä Opelilla ja hän ehdotti, että otettaisiin hänet sitten tuohon mulle kakkoseksi, koska hän oli kova kuski tossakin hommassa, että muutaman kierroksen jälkeen hän jo oikein, ongelma oli vaan se, että hän niin kuin, ihan muutaman kierroksen jälkeen hän ajoi jo tosi hyvää aikaa. Mutta sitten kun hän yritti aina parantaa, niin sitten alkoi lipsua vähän. Sitten se rupesi menee kahvailla, niin on siinä se yliyrittäminen sitten tulee. Tässä vähän näkyy sitten, että mihinkä se johtaa. Siellä rupeaa olla niinku joutuu pyöräkkää tämä menosuunta. Se ei aina ole ehkä radalla niin nopea. Ei, se on rallimiehen tyyli, eikö se ole? Ajoit sä itse rallia sitten kartturi? Jokunen ralli, joo. Kyllä mä ajoin sitten jonkun kato silloin, kun tuli se energiakriisi. Joo. Ja sitten lähdettiin Marlboro Arctic ralliin vetämään ja joku muukin ralli vedettiin. Kuinka pitkään sä niin sitten iso auto? 80, 21 siihen vaiheeseen. Aika pitkään. Tää on sitten niitä Teitte sitä. aikaa. Vekaran Markku, joka on nykyään Australiassa. Oli kova kuski tuolla
Gordini GTA, se oli aika hyvä peli. Kenes kanssa ei ole Salo. Se oli se mun silloinen mekanikko. Mekatsu. Oikein sitten lähellä renkaan vaihtoa siihen aikaan. Siinä on Nesteen kaari näkyy tuolla. Joo. Ei vielä näy. Niin pääsuoraan tuossa ja siinä, taas variko. Onko siinä on Keken kolumnia kanssa? Mä keräsin niiltä go-kartti Keke vissiin vääntää. Se teki silloin noita. Joukkueemme seuraavassa Lindqvist, Korpiako, Jaatinen, Helppi, Roosberg ja joukkojohtajana Toni Ruokonen. Sä olit joukkuejohtaja. Joo. No niin. No se oli toi reissu varmaan, jolloin jouduttiin ajamaan se auto takaisin, kun muut oli pitänyt vähän hauskaa. Tuossa nyt on sitä niin sanottua renkaanvaihtoa käynnissä sitten. Pitää vähän siviilirenkaalla ajettiin, mutta kai nyt jarruja. Miten ne kesti sitten nuo renkaat? Pitohan niin se hirveän hyvä siviilirenkaat. Ei, ja jossain vaiheessa me keksittiin, kun se piti ajaa niin kuin katurenkailla, sen oli sallittu kadulle, niin me tehtiin sitten tämmöisiä rengastestejä, että keväällä ennen kuin kilpailukausi alkoi, niin pyydettiin eri maahantuojilta semmoisia, kun kuviteltiin, että voisi olla kilpailukykyisiä. Ja sitten kokeiltiin niitä eri renkaita. Ja silloin esimerkiksi niin Michelin oli semmoinen rengas, joka oli nopea, mutta raja oli lyhyt, että kun se lähti irti, niin se pito loppui siihen. Mutta sitten löytyi semmoinen Uniroa ja Gislaved, joka oli melkein sama kama. Niin ne oli semmoisia, että se pito oli hyvä, mutta uutena siinä oli vähän liian paljon pintaa, niin se niin kuin vähän huoju. Mutta se oli sitten siinä marginaalia, se oli helppo käsitellä. Niin sitten raspattiin pois se pinta ja sitten vedettiin sen verran, mitä kun sääntö mukaan piti olla säännönmukaisesti sen kanssa, että se on se tietty millimäärä jäljellä. Okei. Ja se 2 sekuntia. Niin, että se oli niin paljon tuoreempi tai parempi se sitten. Niin, jos sä kuluttamalla ajat sen, niin se on sun syksyllä. Niin, ja sitten se kuumenee koko ajan. Niin, ei se ole hyvä. Mutta kun se tuoreella veti ja sitten suoraan, niin... Raspilla? Niin hirveä homma. No ei, kun se meni koneessa. Niin sorvia pyörimään. Mutta vai sorvasko ne? Mä en tiedä millä tavalla. Me vietiin kartirenkaita joskus sorvattiin, kun ei ollut kielletty vielä niin Carlisleja, näitä kovia renkaita. Siinä oli sama homma. Et ensin ne oli epätasaiset ja sitten ne sorvattiin suoraksi ja sitten vähän se kulutuspinta, se kova saatiin pois sit päältä, niin ne meni jossain Nordicissakin. Niin, kun Laineen Jari teki, Mevi Virtanen teki sille niitä, ne toimi tosi hyvin. Sitten se kiellettiin, mutta kukaan sitä pystyi niinku valvomaan, niin se on sitten aina. Joo, tuossa oli vaan se, että piti olla niinku katurenkaat ja nehän oli edelleen katurenkaat ja ne, kun tultiin maaliin, niin piti olla vielä jäljellä sitä, mutta siltä lailla... 2 sekuntia aika paljon. Niin, ja sitten kun me tehtiin se diili sitten, se oli ei Uniroyali, vaan se toinen tämä, me tehtiin Ruotsista sama, meni ohi mulle. Joka tapauksessa me saatiin sitä sieltä halvalla niitä renkaita. Joo. Kun luokka oli semmoinen, että se oli niin kuin ylärajaa ei ollut, niin siellä oli tämä Jon Lundberg Tanskassa, kun tuli tuommoisella 6-litrasella, onko se 8-litrasella, mikä se on 6. Hörpättimellä. Sehän kyllähän se niin kuin lähti. Ja joo. Suorilla oli vähän vaikea päästä ohi kaverista. Se oli 3-litrainen, mutta kyllä sitten lopputulos usein kävi sitten kuitenkin toisinpäin. Kakehan kuoli tuossa yhdessä kapassa. Mikä sille kävi sitten? Siinä sille tuli siellä saunalenkissä joku vika siihen autoon, se ajoi sen sisäpuolelle sen. Joo. Ja se meni autosta tulos, meni katteleen taakse. Että kumikalle tuli takaa ja kuinka se spinnasi ja suoraan sisäpuolelle. Se jäi väliin siihen. Se oli kyllä aika niin kuin outo juttu. Huono tuuri, tosi huono tuuri. Se oli niin monta, se oli tosi pidetty kaveri kaikin puolin. Tuossa on Kamarua ja Huudoa ja Nelleman, Tanskan mestari Nelleman. Se muistaakseni näin on ykköstäkin joskus sitten. Tuttu nimi.
Mä en semmoisen tanskalaisen kanssa joskus tehnyt duunia kuin Chris Nisseni. Joo, mä tiedän, sehän oli paljon. Ja se ajoi vakioautoakin vissiin, mutta sitten se paloi jossain. Joo, urheiluautoissa. Joo, sillä kävi aika... DTM, mä tiedän, se on nyt. Kyllä, se oli myös hyvä kaveri. Tuossa on sieltä Savonlinnan kilpailusta. Täälläkin saa aika hyviä kuvia kohtaa tosta, kun sä lähet, kun ei peilaa. Siellä oli semmoinen rautatien ylikulku, missä piti katsella, ettei tule junaa, kun sieltä. Sitten auto hyppiä. No Jedi hyppäsi vähän poskea, sillä meni vähän. No kukas toi on? Jedi Salutski. Se on meidän tallis kanssa. Niin, se oli niitä. Se veti sen sinne. Tommonen oli ennen sitä. Teillä oli aika iso talli. Montas kuskia teillä oli? Teillä oli useampi kuski siinä. Joo, eri vuonna vähän erilaisia. Mä voin näyttää sulle tuolta semmosen. Siellä oli yleensä neljä kuskikaa. Meillä yleensä sitä autoja oli vähän enemmän, koska oli jäärätä-autoa. Esimerkiksi jotkut ajoi A-ryhmässä ja N-ryhmässä ja sitten maarataa ja niin poispäin. Oli tämmöisiä mastoja, kai ne nimeltään oli silloin, nykyään on kai niin kuin rallisprinttiä nimeltään. Tässä näkyy vähän sitä laumaa, mitä oli autoja silloin. On vähän joo. Rellu lähti aina hyvin, kato suuvalta, takapyörä veto, niin siinä se piti sitten hoitaa myöhemmin, että sitä ei tossa... Kilpailun tuoksena. Joo, sitä ei ihan tossa saanut millään kuitattua. Joo, ei kun etupyöräveto, ne kevenee niin paljon siinä, se lyö sutia. Takapyörä on toinen Opelikin, mutta kuitenkin niin se... Oliko se ollut mikä siinä, oliko se niin paljon? Se oli kone ja takapyörä. Niin, paino oli takapyörille, joo. Ei ollut niin kevyt. No, tässä lähdettiin Nürburgringillä ajamaan. Ajatteko te sitä isoa, pitkää? Joo, Nordschleife. Jestas sentään, se on aika hurja pätkä. Millä sä vedit? Tolla. Ja sit silloin oli formulat kanssa. Siellä oli muistaakseni 90, kun oli niin kuin karsi ja olisiko se tullut 45, kun pääsi viivalle. Monta kierrosta sitä veditte? No, 5 kierrosta. oli sitä enemmän, mutta ehkä se lukee täällä jossain. Mä en oo sitä ajanut koskaan, mä oon käyty kiertää, kun sitähän sai kiertää. Sitten turisti. Joo, se on tosiaan. Se voi Sitten makea. Se on kyllä tosi kiva rata. Mutta mä en muista paljon kierroksia oli, mutta se keskeytettiin. Mä oliko se tää kilpailu seuraavan vuonna, kun keskeytettiin 2 kierroksen jälkeen. Tuli kaatosade. Ja se oli niin kuin 2 vaiheella, kun Nürburgring on siellä vuoristossa, niin yleensä on jossain sataa. Ja mä kattelin, niin kuin, että pistäisikö nyt kuivankeli vai sadekeli. Ja kaikki tehdastallit takana ja Opelin omat kuskit, niin ne oli vetänyt sinne kuivakelirenkaat alle. Mä ajattelin, että mä vedän samanlaista, niin on ainakin lähtöasetelma sama. Mutta ne välikelirenkaat olisi kannattanut laittaa. Mutta se eka kierros meni hyvin ja toka kierroksena siellä toisella puolella alkoi satamaan. Ja sitten oli pari lähellä tilannetta, mutta sitten tultiin siihen maalisuoralle ja siellä ne liputti sitä raidallista lippua. Ja mä vaistomaisesti päästin vähän kaasua ja auto irtosi heti. Siellä ei ollut mitään, kun mä ihmettelin mitään, kun mä näen mitään estettä. Mutta siellä oli vettä, siellä satanut just ennen kuin me tultiin, kauhean kaatsorille. Ja vettä oli pinnalla, mutta sitä ei tullut enää. Auto lähti irti ja okei, mä sain kytkin pohjaa ja yritin löytää. 80 vastaan sai niinku pitoa. Mutta siinä muutama muu meni semmoinen, kun ne hölläsi, toinen oli takaluulla, se lähti pyöri niin lujaa, ettei nähdä sitä autoa. Ja sitten kaiteeseen. 4 autoa jäi ehjäksi, mä olin yksi niistä. Mutta no, valitettavasti tulokset laskettiin edellisestä kierrokselta, koska keskeytetään aina edellisestä kierrokselta. Ja tää oli kuitenkin just siinä, kun olen laskenut sen siitä, niin... Se olisi mennyt ihan hyvin. Tai paremmin kuin hyvin. Mutta ne on aina, tuommoiset radat on just ongelmaisia siinä, kun pitkät radat, että toisella puolella kelit voi olla monta eri sääolosuhteita suunnittaa tuommoisen radan kuin sekin. Joo, ja se vaihtelee. Ja sitten jos sä lähdet sinne ajamaan esimerkiksi jollain puolirata on kuiva, lähdet sadekelirenkaalla, niin nehän loppu. Ei niillä voi ajaa. Me tehtiin sillä tavalla, kun rassa jo sitä 24 tuntia ja sillä vaihteli koko ajan se keli. Niin tehtiin niin, että takana pidettiin niin kuin ne sadekelirenkaat, kun siellä niin paljon kuluu. Eteen tehtiin sliksit, jonka vedettiin muutama viiva. Sillä tavalla saatiin kestämään, ettei tarvinnut tulla enempää kuin mitä kuitenkin joutuu tulemaan niiden tankkausten välillä. No tää oli nyt sitten ensimmäinen Colt Racing-tiimin nimellä, kun otettiin se
ilmoittajalicenssi käyttöön. Niin, ja tehtiin niin oma tiimi, niin silloin aluksi oli vain 2 autoa. Ja tämä on se sama Opelin rähjä, mutta näyttää tietysti vähän kilpailtamaisemmalta, kun siinä on otettu värit päälle. Joo, siihen tulee heti vähän näköä tuohon, kun se oli yhtenä. Mustaa teippiä ja muuta, niin se näyttää vähän erilaiselta. Rosatet oli olisi 2. Tässä on 2, joo. Ket mikä se oli? Minkä Salutski. Ei ihan suomalainen ollut. Oliko? No kyllähän suomalainen, mä en tiedä mistä vanhemmat oli kotoisista, mä en tiedä oikein. Sitten siihen aikaan oli tämmöinen Bill and White. Tässä ilmanväri, yleensä veti lankilla itseänsä mustaksi, tuli ikään kuin musta ihoinen. Okei. Okay. Se oli yksi eka jo peitenimellä ja mutta meillä tuli sitten kaupalliset peitenimet. Okay, niin. Kun tuli, jossain vaiheessa oli niin hyvät ajat, että sponsoreita oli sitten tulossa enemmän kuin mitä niin kun oli, auto oli periaatteessa myyty jo ja ajopuut oli myyty. Niin sitten mä tein niin, että laitettiin yhdelle kuskeesta nimi, yksi oli Monsieur Rojas, miesten hajuvesi. Ja yksi oli Mr. Alexander, se oli miesten tavaratalo. Ja se Mr. Alexander oli ensiksi oli kaksosenkari ja sitten oli Kallionjokke. Ja Monsieur Rosas oli taas se Heikki Välimäki. Okei. Siinä on hyvä keksintö. Ja sitten se Formula V, mikä kaksosenkarille hankittiin, niin kun se oli Formula V, niin siihen saatiin tämä Sjukvårdsartiklar maahantuojan mukaan, joka tuo kondomia, niin se oli Formula Venus, se nimi. Okei. Siinä on jouduttu vähän miettimään. Saunaillassa tullut ajatukset niin